Teillä on kuulallinen jotti. Joo. Miksi mä lammuttaisin tätä? Tämä teit sen juppideks. Miksi? Katsoit karttaa. Miksi? Aloittaa juppites. Miksi aloittaa juppites? Se menee kummasta. Siis voisit sama koitu tehdä. Sinä tekit. Kyllä panemme kokkuun. Kyllä panemme kokkuun. Ja nyt tulevat ne ralliautojupit ka. Se valaat Ja uudet rattat. Älä võtta ära nüüd. Kas paneme mootori tööle või? Joo. Pane tööle mootori. Kolme rattat. Vaata rattat on. Kas teisen rattaan paljon koko peale? Teet suuremmas. Mä otan konkemaan lattat. Mutta teki suuret. Vaata, kun suun tonni. Kato, kun suun tonni se on. Näitä. Onkin suun tonni. Suur. Oh! Se onkin tätä. Jaa. Sikas nyt on rattaat vajaa. On küll. Jos näin ei ole vajaa. Nyt. Sikas onko muutokset on rattaus? Muutokset on rattaus. Näitä milline ratas sul on? Se. Se on tässä. No, miks mootori ei ole? Anna õige ratas. Aitäh! Paljon näitä koukuja.
Hyljeet või? Jaa. Me peame siis jälle lammutama kaikki. Siis kun se näet panna paikkaa. Kukkas vähän. Onko toissa paikkaa? On siellä paikkaa. Panemme. Miksi sä lammuttasit kaikki? Ne teivät sinna. Jaa. Lammustasin ära. Siis tulee sää. Miksi ei taha katusta panna? Ja katuse peame ka panema. Joo. Pane katus peale. Tukki. Nyt on ne saada vihma peale. Tip, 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 tip. Just. Kas sa teed kiirem auto? Nüüd on väga kiire auto. Kas üks pole vaja? Üks kruvi jääb üle. Kas äkki paneb seda sinna? Jaa. Kui teine kuvile kotti, siis see paneb uue. Paneme need rattad ära. Miks? See ratast tuli sealt ära. Ei soisi sõita. Auku tohus sõita. No sõida.